Moi, mä oon Viltsu ja tänään mä arvostelen tän ARK 170 tähtihävittäjän Lego Star Warsista. Mä uskoisin, että tää on 2004. Mä voin tarkistella, että laita tähän se oikea luku. Ja tää hinta on Prisma sanoi 70 €. Ja muilla, en muista paljon tää, ehkä tää on 70-60 €. Ja tässä on 497 osaa. Eli jo alussa voin sanoa, että ei oo hintalaatusuhde kovin hyvä. Sitten täällä on 4 figuuria, jotka me katsotaan myöhemmin, mutta täällä on 3 näitä kloonipilotteja. Kaikki on vähän erilaisia, tai no kypärät on erilaisia. Sitten meillä on tää robotti R4P44. Ja mennään ensin, katsotaan se buildi ja sitten katsotaan figuurit. Ja muuten mä kokeilen nyt vähän helpompaa tämmöstä videontekoprosessia. Et mä en oo siis käsikirjoittanut mitään tavaraa. Jos mä unohan sanoa jotain, niin sit luultavasti mä editoin se, jos mä tajun se tarpeeksi alas. No niin, eli aloitetaan tästä ite rakennelmasta. Tämähän on sun pääsyy, miksi mä ostin tän. Ja muutenkin mä ostin tän niinku alennuksessa 25 €. Koska mä voin spoilata, mä en osaa ostaa tätä ikinä 70. Koska tää buildi on loppujen lopuksi todella pieni. Varsinkin kun siinä on valoja se 500, niin kyllä mä maksasin tästä ehkä 50 voisi jopa maksaa. Mutta ei 20. Siis ei 75 €, vaan 70 paljon tää maksaa. Otetaan täältä nokasta ja mennään se taaksepäin. Eli tässä tää nokka on rakennettu oikeasti hyvin. Se näyttää hyvältä. Ja mä tykkään tosta tää pieni limekohta, täällä on kiva. Ja myös se taktiikka, tai siis se tekniikka, miten tää nokka, tai siis tää osuus on kiinnitetty, on hieno. Voin näyttää sen. No ennen siinä on käytetty tällaista pientä mekanismia, että siellä on noita pyöristettyjä pleittejä ja niin sisälle on ängetty näitä tämmösiä. Että se saa tommosen kivan niinkun, että ne saa tuolla reversattua noin nuku. Ja se kiinnitetään, kiinnitetään tohon tyhjään kohtaan tossa nokassa ja ton teknikosan välissä. Mä huomasin, että mun kamerakäppi ei oikein mennä pystyssä. Tai siis tää kamera tää heiluu, mut toivottavasti se ei haittaa liikoja. Niin tässä nokassa vois nähdä tän setin eka tarra, joka on sit vaan tämmönen valkoinen, mikä on laitettu 2x6 tommoselle pleitille. Tässä setissä ei oo liikaa tarroja, mut mun mielestä ehkä nää, varsinkin tää takaosa olisi voinut printata. Koska, ja siinä on isot chanssit, että ne menee huonosti ja sit se ei vaan näytä kivalta eikä se oo kiva. Mut täällä on eka tämmönen hytti. Siellä on ihan kaikki tommoset vaaleet penkit ja kaikki. Sitten siellä on vähän heikosti näkyy, mutta on tämmönen ohjauspaneeli. Mut mä en tosiaankaan tiedä miksi se on laitettu noin alas tonne. Niinku vähän turhamaista valittamista, mutta se on tuolla tosi alhaalla, vaikka se siis olisi voinut, jos sä vaan laittaa yhden palikan tonne, niin sen sais ylöspäin. Mut sinne mahtuu yksi figuuri. Täällä on toinen. Ja sielläkin on tommonen ohjauspaneeli, mistä mä kuulin, että siis se on Lego Citystä, mutta se kyllä sopii tähän hyvin. Ja sit tossa on 2 tällaista sinistä, mikä on aika siistiä itse asiassa, näyttää kivalta. Sitten täällä, tossa keskellä, on paikka tolle R4, mutta oma on siinä, että kun jos sä laitat tänne ja tänne ensin figuuria ja sit yrität laittaa sitä R4, niin se ei vaan mahu sinne. Et siinä on pieni design-ongelma, koska tää on niin pieni, niin se on sit vähän niinku inhottavaa. Myös toinen, mistä periaatteessa voisi valittaa, on, että tuo on väreikä. No niin, eli takaisin tuo pieni tauko. Sitten on tää takaosa, missä on myös sama tullilase, mitä näissä on ollut. Mut tässä just niinku se printtauksen puute on isoin. Kerta toi on iso tämmönen valkoinen. Ja se näyttää vähän harmaalta. Se näkyy tästä videostakin, vaikka tää laatu on huono. Että tää ei vaan yksinkertaisesti toimi tää Lego värisessä. Mut sekin avautuu, siellä on yksi paikka. Mut siellä ei ole mitään tuon ohjauspaneeleja jostain syystä. Siellä on vaan tommoset jutut. Täällä takana on pari tarraa. Ja sitä niin tossa tää sivussakin on tarrat tuossa. Ja myös kaikki nää on tarroja, joka on aika iso ongelma. Mut sit täällä on nää tykit, 2 tykkiä, mitkä pystyy liikkua ihan vapaasti. Tai suht vapaasti ylös ja alas. Ja täällä pohjalla on ei oikeastaan mitään. Tää on tämmösen vähän ison tämmöset pleitin päällä. Niinku se näkyy tosta. Niin se on vähän jännä valinta. Kai sit pysyy paremmin. Mutta, eikö se mitä mä haluaisin sanoa on, että tää takatullilasi ei meinaa sulkeutua tonnehan kunnolla. Mä en tiedä näkyykö sitä nyt hirveen hyvin, mutta se ei niinku oikein meinaa mennä. Paitsi oikein nyt se meni jostain syystä. Mut yleensä, nyt se lähti vaan irti. Siitä se johtuu. Siis tää takalasi on kaikista heikoin, että se lähtee usein irti. Ja sitten, vaikka se ei olisikaan irti, niin se ei mene kunnolla tonne, se ei niinku sulkeudu jostain syystä kunnolla. Mä en oikein tiedä miksi. Osat pitäisi olla silleen tiukasti kiinni ja tälleen, mutta jostain syystä se ei vaan toimi. Käydään täällä pohjassa sit vähän täältä. Te näette ton harmaan tekniikin ja sit ton mustan. Niin siitä kun painaa, niin nää siivet aukenee ja sulkeutuu. Näytän se sitten kun mä menen tuohon siipiin, mihin me oikeastaan menen nyt, paitsi me katsotaan vielä nämä moottorit.
Ja moottorit on tosi kivan näköiset. Mä tykkään tosta viivasta, joka siis on oikeesti toi luisteosa, niin se näyttää kivalta. Myös tää tekniikki niinku sopii tähän niinku ihan hyvin. Täällä on nää pinkit tämmöset. Aika siistit. Mut näissä oikeastaan hirveästi muuta. Nyt mennään näihin siipiin. Eli siivet on tämmöset aika perus. Tämmöset aika pyöreät itse asiassa siivet, jos on vähän limeä tuollakin. Niin siis tässä on niinku, tää väriteemahan on niinku yleisesti punainen ja valkoinen. Se on varmasti niinku ihan niinku tarkka sen niinku mistä tää on otettu niihin elokuvia kaikki. Mutta täällä on yksi limepala tossa ja siivissä yhdet limepalat, joka on vähän jännä niinku värivaihtoehto. Mutta sit se sopii tän Obi-Wanin kaa ihan hyvin. Kerta tuokin on limeä. Tästäkin muuten varmaan tulee arvostelu. Älkää tehkö tosta mitään sanontaa tai mitään. Näissä tosi siisti toi siivissä toi pieni ympyräpala, mikä siis on printattu. Ja myös toi logo, missä on vaaleita. Tommosta niin se ei oo printattu, se on itse starra. Mut kun toi printattu pala menee tuolle täydellisesti ton toisen kanssa. Ja täällä siiven päässä on tykit, jos on tommonen toi jousiammunta juttu. Eli jos sitä painaa, käännetään alussa, että se ampuu tossa seinään. Jos sitä painaa, se ampuu sen. Nyt se on tuolla lattialla. Ja sitten on kiva ominaisuus, tykkään. Mut siis tässä näissä siivissä on nämä molemmilla puolella. Ja kun tätä Technic-osaa painaa, mä en tiedä, tää on nyt tosi vaikea tehdä yhäkään. Mä pidän siis mikkiä toisen käden. Kun tätä Technic-osaa painaa, niin ne sulkeutuu ja avautuu. Et täältä se näyttää sitten siinä lentotilassa, mikä siis on paljon siistimpi kuin siis mitä äsken. Et on kyllä hieno. Niin sit tuolla siipen alta paljastuu setin viimeiset tarrat, noi harmaat. Ja täälläkin, jos te mietitte, niin täälläkin on noi logot jostain syystä, vaikka niitä siis ei näy ikinä, mut niinku ihan siisti. Silleen. Ja on tää ihan kiva. Mä kuulin muiskelta, että tää näyttää vähän jotain hyttyseltä tai kärpäseltä, mut siis tää on tosi helppoa tää ja nopeata tää siipien niinku säätäminen. Mikä siis ei oo itsestäänselvyys, niin vanhemmissa malleissa on kestänyt iät ja ajat. Vielä näistä siivistä, niin mä en tiedä, onko se ihan tarkoituksella suunniteltu vai mitä tässä on tapahtunut. Mut nää siivet siis se niinku roikkuu tolleen vähän sen. Jos mä nostan tätä tälleen, niin te saatatte ehkä nähdä, että ne niinku roikkuu tolleen ihan hitusen. Just nää niinku isommat siivet, ei noin pienet siivet. Mä en oikein tiedä mistä se johtuu. Tuolla on täällä tykipohjasta yksi nuppi, mikä se pitäisi niinku yrittää ehkä estää sitä. Mut silti se roikkuu. Ja musta on, että se vaan johtuu siitä, miten ne on kiinnitetty. Kun ne on kiinnitetty Technic-osilla näihin Technic-ympyröihin, mikä siis on, ja ne on kiinnitetty tähän, mikä siis on aika näköjään huono tapa laittaa nää. Mä kuulin jostain, että se on nää, niinku siinä elokuvassakin näissä ne on niinku vähän tommoset kaaravat. Että se niinku on tarkka, mutta en mä tiedä, vähän outo niinku designi tässä kyllä. Mutta nyt siinä on se buildi. Toivottavasti mulla ei jäänyt mitään sanottavaa, paitsi se, että tää on paljon pienempi kuin ne edelliset. Paitsi sekin mä varmaan sanoin. Mut niinku, että on tosi pieni verrattuna, niinku, että tää maksaa 70 €. Niinku ei tässä niinku muuten mitään, mut just tää on vaan ylihintainen. Kun tässä ei oo mitään spesiaaliosia, nää kaikki on ihan normaaleja, tässä ei oo mitään omia custom-osia tai mitään. Tässä ei oo mitään niinku harvinaista niinku väriä tai mitään semmoista, mitään siistiä. Eikä tässä oo printtejäkään muuta kuin nämä 4 ympyrää täällä noissa pikkusiivissä. Joten mä haluaisin oikeasti tietää, mikä tässä maksaa niin paljon. Mä sanoin, että ne ei luultavasti ole noin figuritkaan. Eli mikä tässä maksaa niin paljon? Jos se olisi 70 €, tai kunhan siis tää on 70 €, mutta niinku, jos maksaa tästä 70 €, niin kyllä mä nyt vähintään haluaisin, että olisi niinku 100 palaa isompi. Luultavasti niinku ylipäätänsäkin ainakin 100-200. Ja sit mä haluaisin, että nämä kaikki on printtejä. Tosin musta tuntuu, että mä haluaisin meillä enemmän paloja kuin niitä printtejä, koska loppujen lopuksi ei noita tarrat niin ärsyttäviä. Kyllä ne saa ihan helposti laitettua. Kyllä mä uskon, että se on vaikeeta laittaa tarraa, kyllä mä sen tiedän. Mutta se ei ole niin vaikeeta. Varmasti enemmän arvostetaan niinku isompaa legoa kuin niinku jotain tarraa, mikä on laitettu vähän vinksivonksi. Mut katsotaan nyt nuo figuurit nopeasti. No ei, tässä on taas setin figuurit 4, kuten mä sanoin. 3 näitä ei oo sotilaita, vaan ne on noita pilotteja. Sitten on toi R4. Aloitetaan näistä kloonisotilaista ihan ensimmäinenkin. 3 kappaleita, ja nämä on täysin identtisiä, paitsi nämä kypärien merkinnät ja värit. Mut katsotaan
nopeasti torso. Kyllä tää on ihan siisti. En mä näe, että tää olisi mitenkään niinku maailman hienoin figuuri tai mitään, mutta tosiaan se ei varmaan johtu vaan siitä, että mä niinku välitä tämmöisistä. Mä tykkään enemmän noista normaalit klooni sotilaista kuin näistä piloteista. Ja varsinkin mä en vaan välitä hirveästi näistä harmaastosista. Se ei oo siitä, että mä niinku tykkään Star Warsista mitään. Musta että se ei vaan sovi. Jalkaprintti löytyy. Torso-printit kivat noi putket ja kaikki. Mut sit tää kypärä ja tää pää on siis se niinku hienoin osuus. Tää on tämmöiset siniset merkinnät. Autofocus. Siniset merkinnät, mikä on ihan kiva. Tää sopii niitten Anakinin, Captain Rexia ja tälleen. Ja sit se pää siellä alla on mun mielestä peruskloonipää. Mut sillä on vaan tommonen visiiri. Itse asiassa katsotaan. Okei. Oikealla mulla on normikloonisote ja vasemmalla mulla on tää pilotti. Niin on ne aika lailla. Kyllä ne on aika lailla identtiset, tuolla vaan toi visiiri. Et silleen, miten se kuuluisikin olla, koska kloonit on kloonia toisestaan. Mut nää kloonithan on luultavasti se, miksi kaikki keräilijät haluaa. Koska mä en oo ihan varma, mutta musta näitä tämmösiä kloonipilotteja ei oo tehty pitkään aikaan. Niin musta että se on se syy, miksi me alun perinkin ostaa tän. Mut sit katsotaan tästä. Tää on täysin sama figuuri, mutta täällä on tämmönen aika tyhjä tämmönen musta tää kypärä. Ei se tiedä, että mitä nämä värit meinaa. Mä en oo kattonut niinku mitään Clone Warsia tai mitään hirveästi. Ja tää on tää punainen keltainen. Aika siisti. Mut kyllä ehdottomasti on ehdottomasti mun lempari on tää sininen, koska se just näyttää samalta kuin noi Anakinin, noi kaikki kloonit ja kaikki, niin mun mielestä se on niinku ainoa mikä mä tunnistan. Mut katsotaan nyt tuo robotti. Eli tää tulee tää R4P44, kun se oli. Mut siis tää näyttää ihan samalta kuin R2D2. Mun mielestä nää printit on samat, mut ne on vaan eri väriset. Ne taitaa olla vaan niinku tässä torsossa. Taitaa olla todella tumman vihreät. Onko se siniset jopa hetkinen? Kai ne on vihreät. Sitten tää pää taitaa olla ihan perus R2D2 printti, mut vaan tommoselle. Eiku itse se joka. Mut siis tää on printattu tämmöiselle pyörälle palalle 2x2. Ja R2D2 se mun mielestä printataan valkoisena. Tai siis valkoiselle ympyrälle, mutta tähän se printataan näköjään vihreälle, minkä mä ymmärrän täysin. Kyllä nämä printit näyttää hyvältä. Tää printti täällä, siis tässä päässä menee tän ympäri, mikä siis ei ole itsestäänselvyys, jos te niin tiedätte mitään minifiguureista. Ja se ei ole sama kuin R2D2, koska mä just toisin, että siellä pitäisi olla siniset noi kaikki printtaukset. Mut kyllä mä sanoin, että tää on ihan hyvä. Tää on hyvä figuuri. Ja varmasti jos teillä ei ole mitään näitä astromekaanikkotroideja, niin kyllä tää on kiva saada. Mut no, älkää ostako tätä settiä tätä varten. Se ei oo vörtti, mä voin sanoa teille. Mutta älkää ymmärrätkö mua väärin. Tää on oikeasti hyvä setti. Mut mä vaan toivoisin täältä niinku joko enemmän tai sit vaan halvempaa hintaa. Koska onhan tää jotenkin tosi niinku absurdin hintainen. Mut siis tää näyttää hyvältä. Täällä pystyy hyvin leikkimään, mikä siis on niinku varmaan Legoille se tärkein ominaisuus. Koska no, tiedättekö nää tehdään lapsille? Ei millekään keräilijöille. Tai ehkä nykyään tehdään, mutta kuitenkin. Mutta tää näyttää myös hyvältä. Mä laitan sen tämmösen displayhin, missä on klooneja ja kaikkea. Niin se sopii sinne. Mut jos taas vaan halvempi setti taas paljon parempi. 50 € tästä ois hyvä diili, mut 70 € on aivan liikaa. Et jos te ette saat alennuksesta tätä, te ette välttämättä missaa mitään, ellette just nimenomaan haluu tosi paljon Arc 170, koska siis mielestäni tätä settiä ei oo tullut niinku yli 10 vuoteen ainakaan. Et jos te nyt olette tosi iso fani tälle aluksi ja haluatte varmasti niin, ja ette halua odottaa alennuksia, niin ehkä että sitten tää voi hankkia, mutta se saattaa olla tää video. Kattokaa muutkin videoni, ehkä jos haluatte. Siellä on vähän Lego-tutoriaalia, siis Legon säilytystutoriaalia ja kaikkea muuta. Mut kiitos katsomisesta, heippa!